toimitaan oppilaiden tukihenkilöinä ja ohjataan heitä yrityksen työtehtävissä. Ja myös luodaan heille turvallinen ympäristö, missä he pystyvät suorittamaan niitä työtehtäviä ja saada ehkä vähän uusia kokemuksia. Pääsee vähän haastaa itteensä ja saa aika hyvää perspektiiviä. Tämä eroaa kumminkin niin paljon siitä omasta työstä ja myös siitä omasta kotiarjesta, mikä tässä tavallaan tekee tavallaan niin värikkään ja ehkä mielenkiintoisen on se, että kun sanotaan, että päivät ei ole veljeksiä keskenään, niin täällä ne ei kyllä todellakaan ole. Tähän maailmaan ja universumiin mahtuu niin paljon eri persoonia ja se on ehkä se rikkaus just tässä ohjaamisessa, että sitä pääsee niin kuin todistamaan. Että ne nuoret kyllä luo niin kuin tavallaan meille iäkkäämmille sitä tulevaisuuden pohjaa. Ja kun eka kerran tänne tuli, niin täällä oli semmoinen tosi kevyt se ilmapiiri ja tuli semmoinen, että niin kuin se toisista välittäminen, että siitä lähdettiin rakentaa sitä päivää. Että luotiin se hyvä fiilis niin kuin sen porukan kesken. Koska työpaikoilla mun mielestä pitäisi ehkä enemmänkin pyrkiä just siihen, kun se ei vie se 5 minuuttia siitä ajasta. Ja se antaa sitten taas niin kuin siihen koko päiväksi, työpäiväksi. Ja sitten se antaa myös sinne kotiin vietäväksi. Et kun sä tuut työpaikalle, niin sulla on niin kuin hyvä fiilis. Ja kun sä lähet, niin sulla on vähintäänkin yhtä hyvä fiilis.